Jaakko ja pavunvarsi. Kauan kauan sitten asui köyhä leskivaimo matalassa majassa. Hänellä oli poika, jonka nimi oli Jaakko. Äiti hemmotteli poikaansa, ja pojasta tuli ihan tottelematon, vaikka hän oikeastaan ei ollutkaan pahatapainen. Laiska hän tietenkin oli, koska hänen äitinsä teki itse kaiken. Äidin oli vähitellen pakko myydä kaikki, mitä omisti. Vain yksi ainoa lehmä oli enää mökissä silloin, kun tämä satu alkoi. Äiti itki, ja ensimmäisen kerran hän moitti Jaakko-poikaansa. Jos sinä et olisi niin kauhean laiska, niin meillä ei olisi näin vaikeaa. Minulla ei enää ole rahaa edes sen vertaa, että saisin leipää huomiseksi. Kai meidän on myytävä lehmäkin. Ensin tuli Jaakko ihan surulliseksi, mutta ei hän kauan surrut. Myydään lehmä. Eihän mitään muuta voi tehdä, kun kerran ei ole leipää. Ja poika lähti viemään lehmää markkinoille. Tiellä hän tapasi teurastajan, joka kysyi, että minnekäs Jaakko lehmää kuljetti. Jaakko vastasi, että markkinoille myytäväksi. Teurastajalla oli mukanaan pussi, ja pussissa oli papuja, mitä ihmeellisimmän värisiä. Mies tiesi, että Jaakkoa oli helppo pettää, ja tarjosi pavut lehmästä. Pojan mielestä tämä oli loistava kauppa, ja niin hän vaihtoi lehmän kouralliseen kurjia papuja. Kun Jaakko tuli kotiin ja näytti äidille pavut, suuttui äiti ja heitti pavut ulos niin, että ne lensivät pitkin puutarhaa. Mutta seuraavana aamuna, kun Jaakko nousi vuoteestaan ja katsoi ulos ikkunasta, näki hän, että jotkin pavuista olivat alkaneet itää, ne kasvoivat. Ja ne sitten vasta kasvoivat. Niiden varret olivat kiertyneet toisiinsa ja sotkeutuneet toisiinsa niin, että niistä muodostui oikeat tikapuut. Ja tikapuut kasvoivat niin korkeiksi, ettei niiden yläpäätä enää näkynyt ensinkään. Ne nousivat ihan pilviin asti. Jaakko juoksi puutarhaan. Hän kokeili tikkaita, hän ravisti niitä. Ne olivat niin tukevat, että hän saattoi varsin hyvin nousta niille. Hän meni äidin luo ja sanoi, että hän aikoi kiivetä pavunvarsia pitkin ylös katsomaan, minne ne oikein johtivat. Äiti pyysi. Äiti rukoili, ettei poika lähtisi, mutta poika alkoi kiivetä. Hän kiipesi tuntikausia. Ja kun hän viimein pääsi ylimmälle pienalle, oli hän ihan loppuun väsynyt. Hän katseli kummissaan ympärilleen ja näki joutuneensa kauniiseen maahan. Siellä oli vihreitä niittyjä, valkoiset, villavat lampaat kulkivat edestakaisin ja söivät ruohoa. Kaukana näkyi maakartanoita ja vielä kauempana häämötti iso linna, mutta yhtään elävää ihmistä ei poika nähnyt. Jaakko oli nälissään ja äiti muistui mieleen, mutta hän ei jaksanut laskeutua alas tikkaita. Hän alkoi kävellä pitkin yhtä polkua ja toivoi pääsevänsä johonkin taloon, josta voisi kerjätä vähän ruokaa. Hetken kuluttua hän näki tiellä ihmeen kauniin naisen. Naisella oli kauniit vaatteet. Hänen kädessään oli valkoinen sauva. Sauvan käden sijalla istui kultainen riikinkukko. Nainen tuli Jaakkoa vastaan. Jos sinä lupaat tehdä niin kuin minä sanon, niin minä kerron sinulle jotain, mitä sinun äitisi ei ole kertonut sinulle. Minä olen haltijatar
Minulle on annettu valta auttaa sinua, mutta jollet tottele minua, niin sinulle käy huonosti. Lupaan tehdä niin. Kuuntele sitten tarkasti. Sinun isäsi oli rikas ja hyvin vieraanvarainen mies. Hän ei koskaan kieltänyt keneltäkään apua. Vähän matkan päässä hänen talostaan asui hirviö. Julma ja kamala jättiläinen, koko maan kauhu. Sinun isäsi hyvät työt harmittivat jättiläistä. Ja kerran, sinä olit vain muutaman kuukauden ikäinen, tuo jättiläinen surmasi isäsi. Mutta sinut ja äitisi hän vei maanalaiseen luolaan, ja siellä teitä pidettiin pitkät ajat vankeina. Vihdoin viimein hän päästi teidät vapaaksi, mutta vain sillä ehdolla, ettei äitisi koskaan kertoisi kenellekään, mitä hän oli saanut kärsiä. Jättiläinen otti kaiken, mitä te omistitte. Ja kun sinun äitisi oli antanut lupauksensa, piti hänen mennä laivaan, joka vei hänet vieraaseen maahan, ja siellä te olette siitä lähtien asuneet. Minä olin sinun isäsi haltijatar-kummi, mutta vähän ennen hänen kuolemaansa minä olin ollut tottelematon haltijattarien kuningattarelle. Siksi minun taikavoimani otettiin pitkäksi aikaa pois, enkä minä voinut auttaa sinun isäsi. Mutta juuri sinä päivänä, kun sinä tapasit teurastajan tiellä, sain minä voimani takaisin. Minä se käskin hänen tarjota ne pavut lehmästäsi. Minun taikavoimani ansiosta pavun varret kasvoivat tikapuiksi. Niitä pitkin sinä olet nyt tullut jättiläisen maahan ja voit itse rangaista häntä hänen pahoista teoistaan. Kaikki jättiläisen tavarat ja talot kuuluvat sinulle. Sinä voit ottaa hänen rikkauksistaan niin paljon kuin haluat, mutta ole varovainen. Katsokin, ettei hän huomaa mitään. Hän on hyvin epäileväinen ja saita. Mene vain eteenpäin tätä tietä pitkin, niin pääset vihollisesi taloon. Ahdista häntä, kunnes olet saanut kaiken takaisin. Mutta sinä et saa koskaan kertoa äidillesi, että tunnet salaisuuden. Et ennen kuin jättiläinen on kuollut. Haltijatar katosi. Ja Jaakko kulki eteenpäin, kunnes aurinko meni mailleen. Silloin poika huomasi tulleensa ison ja komean talon luo. Hän kiirehti askeleitaan taloon. Ovella seisoi ystävällisen ja kiltin näköinen nainen. Jaakko pyysi leipäpalaa ja yösijaa. Onpas tosiaankin hämmästyttävää nähdä sinut täällä. Etkös tiedä, että täällä asuu ilkeä jättiläinen, joka syö ihmisiä? Jaakko pelästyi kauheasti, mutta ajatteli, että haltijatar kyllä pitäisi hänestä huolta. Hän yritti olla rohkea ja pyysi, että nainen, joka muuten oli jättiläisen vaimo, piilottaisi hänet kunnolla ja antaisi hänen jäädä taloon yöksi. Nainen sääli poikaa ja päästi hänet sisään. Ensin he tulivat isoon, loistavaan saliin. Sitten he kulkivat monien huoneiden läpi. Huoneet olivat autiot ja tyhjät. Vihdoin viimein näytti nainen pojalle pitkän käytävän. Sen sivuilla oli rautaristikoita. Rautaristikoiden takana oli vankiluolia. Jaakko kuuli vankiraukkojen huokailevan. Jättiläinen piti heitä kaikkia kahleissa. Poika vapisi kuin haavan lehti, kun hän ajatteli, että jos nyt kävisi huonosti, niin hänetkin vangittaisiin, ja jättiläinen söisi hänet päivällisekseen. Mutta ystävällinen nainen vei hänet keittiöön. Siellä paloi valtava lieska liedessä. Nainen pyysi Jaakkoa istuutumaan,
ja antoi hänelle kunnollisen aterian. Juuri kun poika istui ja herkutteli, kuului ovelta koputusta ja koko talo tärisi. Äkkiä, mene leivin uuniin. Vaimo, vaimo, minä haistan ihmislihan hajua. Mutta rakas mieheni, vankiraukathan ne vainovat luolissaan. Ja jättiläinen uskoi hänen puheensa, sillä hän istuutui pöydän ääreen ja vaimo tarjosi hänelle illallista. Kun Jaakko kurkisti uteliaana kapeasta uuninraosta, näki hän jättiläisen ahmivan ihan uskomattoman määrän ruokaa. Niin paljon se söi, että siitä olisi riittänyt ateriaksi vaikka miten monelle ihmiselle. Kun jättiläinen viimein oli kylläinen, otti vaimo kanan ja nosti sen pöydälle. Jaakko tuli yhä uteliaammaksi ja ihmetteli, mitä nyt mahtaisi tapahtua. Hän huomasi, että kana seisoi ihan hiljaa paikallaan. Mutta kun jättiläinen sanoi, että muni, kana, tipautti kana kultaisen munan. Jättiläinen jatkoi leikkiään pitkät ajat, ja pian oli pöytä kukkuroillaan kultaisia munia. Jättiläisen vaimo oli mennyt nukkumaan, ja pian jättiläinen itsekin nukahti. Se kuorsasi niin kuin 10 tykkiä olisi jylissyt yhtä aikaa. Aamun sarastaessa, kun jättiläinen yhä nukkui, ryömi Jaakko varovasti ulos piilopaikastaan, otti kanan kainaloonsa ja juoksi tiehensä. Hän juoksi taakseen katsomatta suoraan paputikkaille, liukui alas nopeammin kuin oli kiivennyt ylös, ja hänen äitinsä ilostui, kun poika tuli kotiin taas. Tässä, äitikulta. Tässä minä tuon sinulle jotakin, joka voi tehdä meistä rikkaita. Tämä kana munii kultamunia, niin monta kuin ikinä tahdot. He myivät munat ja saivat paljon rahaa, mutta vain 2 kuukautta sitä iloa kesti. Jaakko tahtoi lähteä uudelleen jättiläistä katsomaan. Aikaisin eräänä aamuna hän kiipesi pitkin paputikkaita. Illalla myöhään hän tuli taas jättiläisen taloon. Jättiläisen vaimo seisoi ovella. Jaakko kertoi tälle niin kuin ennenkin, että hänellä oli nälkä, ja kysyi, saisiko hän jäädä taloon yöksi. En minä oikein tiedä. Jokin aika sitten minä päästin taloon toisen köyhän pojan, ja kiitokseksi hän varasti meidän kallisarvoisen kanamme. Mutta Jaakko pyysi niin kauniisti, että nainen vei hänet kuitenkin taloon ja keittiöön ja antoi hänelle ruokaa ja juomaa. Sitten hän piilotti pojan siivouskomeroon. Jättiläinen tulikin pian kotiin, ja vaimo haki sille rahakukkaron. Siinä oli sekä hopea että kultarahoja. Jaakko kurkisti piilopaikastaan niin kuin ennenkin, ja katseli silmät pyöreinä jättiläistä, joka laski aarteensa ja pani ne takaisin kukkaroonsa. Viimein jättiläistä alkoi nukuttaa. Se kuorsasi kuin ukkonen. Hiljaa kuin hiiri ryömi Jaakko piilopaikastaan. Mutta jättiläisen tuolin alla olikin pikkuinen koira, joka alkoi haukkua kuin hassu. Onneksi jättiläinen oli niin syvässä unessa, ettei herännyt. Koira painui lattialle ja oli hiljaa. Jaakko nappasi rahapussin itselleen ja livisti tiehensä paputikkaille. Kun hän sitten tuli äitinsä tuvalle, oli ovi lukossa, eikä ketään ollut kotona. Poika kiirehti pelästyneenä naapuriin ja sai kuulla, että äiti oli kauhean sairas.
Hän oli ollut niin huolissaan, että oli sairastunut. Mutta kun äiti sai tietää, että poika oli taas palannut kotiin, parani hän äkkiä. Ja hän tuli kovin iloiseksi, kun Jaakko antoi hänelle kukkaron kaikkine rahoineen. Nyt olisi Jaakon tietenkin pitänyt olla tyytyväinen. Mutta ei. Eipäs hän ollutkaan. Hän halusi ihan mahdottomasti lähteä taas käymään jättiläisen jännittävässä maassa. Seuraavana aamuna heti päivän vaaletessa kapusi Jaakko ylös paputikkaita. Hän läksi kulkemaan samaa tietä kuin ennenkin. Illalla hän tuli jättiläisen taloon, vaimo seisoi jälleen ovella. Mutta nyt sai Jaakko puhua pitkään, ennen kuin vaimo päästi hänet sisään. Ja kun Jaakko oli saanut syödäkseen, piilotti jättiläisen vaimo hänet kuparikattilaan. Klompsis, klumpsis. Jättiläinen tallusti sisään ja haisteli ilmaa. Vaimo, täällä tuoksuu tuore liha. Jaakko ei pelännyt. Olihan hän ennenkin selviytynyt. Mutta jättiläinen epäili jotain. Se kulki ympäri huonetta ja haisteli. Jaakko oli ihan haljeta jännityksestä ja pelosta, ja hän toivoi, että olisi pysynyt kotona. Jättiläinen laski jo kätensä kuparikattilan kannelle, mutta muuttikin mielensä ja istahti lieden ääreen. Tuoppas minun harppuni. Hiljaa ja varovasti raotti Jaakko kattilan kantta ja näki vaimon tuovan jättiläiselle jalokivillä koristellun harpun. Tuskin vaimo oli pannut harpun pöydälle, kun jättiläinen sanoi: Soi harppu. Ja soittimen kieliltä helähti ihanin musiikki, mitä Jaakko ikinä oli kuullut. Hänen oli vaikea olla hiljaa, niin kovasti hänen mielensä teki tuota harppua. Heti kun jättiläinen oli nukahtanut, ryömi Jaakko kattilasta ottaakseen harpun. Mutta soitin oli lumottu ja se alkoi huutaa. Isäntä! Ei isäntä! Ei isäntä! Ei isäntä! Isäntä! Jättiläinen syöksyi ylös ja alkoi ajaa Jaakkoa takaa, mutta poika juoksi harppu kainalossa minkä ikinä jaloista pääsi, ja jättiläinen oli juonut niin paljon olutta, ettei pysynyt kunnolla jaloillaan. Vilahduksessa oli Jaakko paputikkaiden luona, mutta jättiläinen tuli perässä jyrisevin askelin, ja koko ajan se kiljui kamalasti. Jättiläinenkin tuli vihdoin viimein paputikkaille ja yritti laskeutua niitä pitkin alas. Mutta Jaakko liikkui paljon nopeammin, ja heti kun hän tuli maahan, sieppasi hän kirveen ja hakkasi pavun varret poikki, ja jättiläinen putosi päistikkaa puutarhaan. Tietysti se kuoli siinä rytäkässä, ja kaikki vangit pääsivät heti vapaiksi. Sitten Jaakko-poika pyysi äidiltään anteeksi sitä, että oli ollut laiska ja tottelematon. Hän kertoi kaiken, mitä haltijatar oli sanonut, ja lupasi, ettei hän enää ikinä pahoittaisi äitinsä mieltä. Ja siitä päivästä lähtien äiti luotti poikaansa, ja he elivät onnellisina elämänsä loppuun saakka. Ja joka päivä soitti ihmeellinen harppu heille kauneimpia säveleitään.